Tähti taivas. Nyt. Valoisaa kevättä sinulle, rakas kuulija. Korvissasi soi Ursan Tähti nyt podcast, jossa perehdytään ajankohtaisiin taivaan ilmiöihin. Oppaana tällä matkalla meillä toimii professori Markku Poutanen. Äänikäsittelyn on tehnyt audiotohtori Tomi Taskinen ja minä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. Tämä on aivan uskomatonta, mutta tässä sitä vaan taas ollaan siis kesän kynnyksellä, vaikka lunta on edelleen maassa ihan täällä etelärannikollakin tätä äänitettäessä, mutta valon määrä lisääntyy kuuliaisesti, koska tämä meidän pallo pyörii ja kiertää, kuten kuuluukin. Mitäs itse tykkää tästä valon määrän lisääntymisestä, Markku Poutanen? Kyllähän se ihan kiva, on, ja eihän tässä oikeastaan voi lohdutukseksi sanoa niille, jotka ei tästä valon määrästä tykkää, niin kahden kuukauden päästä pimeys alkaa taas lisääntyä. Se, ja, ja teille muille, jotka tykkäätte siitä valon lisääntymisestä, niin nauttikaa nyt kun voitte. Ja kyllähän kesällä näitä nähtävää riittää siitä huolimatta, vaikka suru tulee, että tähtiä ei näy, mutta kyllä siellä jotain näkyy, ja mä luulen, että seuraavien Kymmenien minuuttien aikana me pystytään aika kivasti kertomaan, että mitähän kaikkea nyt kesällä voi tehdä. Nimenomaan. Tämä jakso on nimittäin tosiaankin meidän jo perinteeksi muodostunut kesäspesiaali. Mehän tehdään tätä nyt neljättä vuotta tätä podcastia. Kamalaa, tai siis hienoa, mutta kuitenkin vähän huimaa. No sulla on niin paljon vuosia jo plakkarissa näiden kanssa, että sua niin silleen huimaa kuin minua, mutta me siitä... Normaalisti tehdään näitä jaksoja aina vuoden pimeinä kuukausina, mutta tässä kesän korvalla tehdään tämmöinen valoisien öiden yleisjakso, joka kattaa suunnilleen kuukaudet toukokuusta elokuuhun. Ja seuraava kuukausittainen tähti taivas nyt ilmestyy taas elosyyskuun vaihteessa, kun yöt on pimentyneet kunnolla ja, ja tietysti tekijät palanneet kesälomilta. Mä ajattelen, että me voitaisiin aloittaa tällaisesta niinku todellisesta perusasiasta, joka periaatteessa moni kyllä sen tietääkin, mutta se aina jotenkin on ehkä vähän sumea se ymmärrys. Miksi kesällä on lämmintä ja valoisaa? Siis miksi kesällä on kesä? Mistä se johtuu? Ja ihan aluksihan tietysti voi todeta, että heinäkuussa maa on kauimpana auringosta, joka tekee tämän mysteerin vielä mielenkiintoisemmaksi. Mm. Mutta tosiaan tämän maan etäisyyden vaihtelu auringosta, se on niin pientä, että se, sillä ei ole kauhean isoa vaikutusta tähän vuoden aikoihin. Nämä vuoden ajat nimenomaan syntyy siitä, että kun maa kiertää aurinkoa, niin nyt juuri kesällä maa on sellaisessa asennossa auringon suhteen, että se aurinko paistaa tänne pohjoiselle pallonpuoliskolle enemmän. Ja valon määrä, lämmön määrä, kaikki sitten lisääntyy ja etenkin täällä Pohjolassa, niin Päivät on pitkiä, aurinko paistaa, hyvä ettei läpi yön ja kaikki tämmöiset asiat tekee juuri sen, että tämä lämmön ja valon määrä on niin paljon suurempi tässä kesällä. Ja sen takia meillä on tosiaan nämä hyvin selkeät vuodenajat ja varsinkin juuri täällä, täällä Pohjolassa. Ja tähän liittyy nimenomaan, kun maapallo on nyt kallistanut tätä pohjoista puoliskoansa kohti sitä aurinkoa enemmän, niin – jos verrataan talvitilanteeseen, niin aurinko nousee ikään kuin läheltä etelää siis suunnilleen kaakosta. Sitten se no, ehtii nousta hyvin matalalle ja sitten se jo taas laskeekin siellä lounaan suuntaan, mutta tälleen kesällä se nouseekin lähempää pohjoista – ja tietysti ihan pohjoisempaan Suomeen, kun mennään, niin sehän ei sitten välillä ollenkaan laske horisontin alapuolella. Sitten se ehtii nousta tosi, tosi korkealle etelässä ennen kuin se lähtee taas laskemaan. Eli aurinko on horisontin yläpuolella pitkään ja korkealla ja, ja siitä se valo ja lämpökin tulee. Itse asiassa alkukesästä vielä sanotaan, että tässä niin kuin juhannuksen kieppeillä. No kesät on tietysti vähän erilaisia, mutta yleensähän oikeasti sitten niin kuin se ilmakehä on niin kuin ilmamassa on silleen lämmennyt kunnolla jonnekin tuonne elokuulle mentäessä, kun se aurinko on ehtinyt jo lämmitellä tätä myöskin maan pintaa pidempään. Kyllä ja sitten ihan vastaavasti syksyllä niin vaikka yöt alkaa pimentyä ja päivät lyhentyä, niin se kuitenkin se lämpö säilyy siellä paremmin, jos verrataan sitä kesäkuun loppupuolelta, kun on kesäpäivän seisaus siinä 21. päivän ja siitä vaikka kaksi kuukautta eteenpäin tai kaksi kuukautta taaksepäin, niin se on kuitenkin aika tavalla erilainen. Ja sitten tietysti toinen asia on se, että jos mennään tuonne tropikkiin, niin siellähän oikeastaan niin kuin tämä lämpötila ja valon määrä ei jossain päivän tasajan lähellä ja sen etelä- ja pohjoispuolella jonkin matkaa, niin se valon ja lämmön määrähän ei kauheasti muutu siinä vuoden aikojen myötä. Siellä oikeastaan nämä vuodenajat ajat liittyy tähän, sitten tähän monsuuni, monsuunin sateen tavallaan tämän tyyppiseen ilmiöön, jotka sitten muuttuu vuoden aikana. Ja vielä kolmantena asiana se, että me maan pinnalla elävät oliot koetaan nämä vuodenajat vähän eri lailla, jos me oltaisiin näitä kuuluisia maan matosia tuolla metrin maanpinnan alapuolella, niin siellä on usean kuukauden viive itse asiassa siihen, että milloin siellä on lämpimintä ja milloin kylmintä. Eli routa tulee vasta oikeastaan kevät-talvella sitten enemmän, riippuu lumitilanteesta ja vastaavasti taas sitten se maa lämpenee hitaammin, että siellä syvällä sitten, niin se on vasta joskus tuolla myöhemmin kesällä, kun alkaa olla lämmintä. Tässä perspektiiviä tähän olemiseen. Tosiaan, niin kuin mainitsitkin, niin kesäpäivän seisaus eli valon lisääntymisen seisaus, niin <laughs> kuin mä tavallaan ajattelen, tapahtuu tuossa juhannusviikolla 21.6. Tarkka kellonaika Suomen aika on 12.14, Ja aika lähellä keskipäivää itse asiassa. Öö, silloinhan meillä valon määrä on huipussaan, koska aurinko nousee silloin kaikkein korkeimmalle, mutta tuossa jo vähän puhuttiinkin siitä, että sitten se alkaa vähän huveta, miten nopeasti se oikein hupenee sitten se se käyttäytyy oikeastaan ihan samalla tavalla kuin mitä sitten jouluntiennoilla valomäärä alkaa lisääntyä, että siinä ensi alkuun oikeastaan ei huomaa juuri mitään, että se on minuutti, pari sieltä. Sitä ehkä niin edes tule huomiota tähän, sanotaan siinä kesäkuun, lopun, heinäkuun puolen välin paikalla, kun pikkuhiljaa alkaa huomata, että se yöllä, yöllä alkaa olla hämärämpää ja pimeämpää, että sitä ehkä enemmän niin kuin siellä jouluntiennoilla odottaa sitä valon määrän lisääntymistä ja kyttäistä jokaista sekuntia ja minuuttia, että paljonko se aurinko siellä on enemmän taivaran yläpuolella, mutta ihan samalla tavalla se on sitten symmetrinen siinä ja pikkuhiljaa se valon määrä vähenee, siellä aurinko nousee sitten silloin aamulla yhä myöhemmin ja myöhemmin ja sitten kun päästään sinne elokuulle, niin Etelä-Suomessa alkaa elokuun puolivälissä olla jo ihan pimeitä öitä ja sitten kun mennään vielä vähän eteenpäin, niin Pohjois-Suomessakin alkaa pimentyä, että sinä tämä kesän oikeastaan on. Tosiaan Utsioella, joka on nyt tässä meidän pohjoisin paikakunta, mitä tarkastellaan, niin siellä päivä nousee 17. toukokuuta ja sitten sen jälkeen Aurinko ei painukaan horisontin alapuolelle ennen kuin 27.7. Ja siitä sitten etelärannikolle tultaessa, niin valon määrä on, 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 vähäisempi. Ja niin kuin tässä on jo aikaisemmissakin jaksoissa todettu, että jos ponkastaisi vielä pohjoisempaan, ainakin pohjoisnavalle, niin siellähän on aika pitkälti tämmöinen niin kuin puolen vuoden talvi ja puolen vuoden kesä, eikö näin? Kyllä ja tosiaan ilmakehän vaikutus on siinä jonkun verran, että se aurinko ja kuu on pikkasen korkeammalla, näyttää olevan siellä taivaanrannassa kuin mitä mitä se oikeasti oli, jos siellä ei ole ilmakehää, niin tämä tavallaan vähän pidentää sitä, mutta käytännössä niin navoilla on se puolivuotinen päivä, puolivuotinen yö ja oikeastaan sen näkee jo ihan, tuolla ei tarvi navalle saakka mennä. Olin kerran, onnistuin olemaan tuossa kevät-talvella huippuvuorilla, joka on noin 80 astetta leveysasteella ja siellä oli juuri pari viikkoa aikaisemmin päättynyt tämä kaamosaika, eli aurinko oli noussut ensimmäistä kertaa ja siinä vaiheessa, kun olin siellä, niin siinä ei enää ollut pimeitä öitä, että siitä ei enää mennyt kuin varmaan pari viikkoa eteenpäin, kun aurinko ei enää laskenut. Eli siellä niin tämä auringon nousu ja laskun välillä, se aika, jolloin aurinko sekä nousee että laskee, niin se on aika lyhyt, että se on, oli muutamia viikkoja suunnilleen ja sen jälkeen sitten siellä on sitten jatkuva päivä. Tämä, tämä todella hyvin nopeasti tässä muuttuu, kun mennään. Me Suomi on oikeastaan aika, aika jännässä paikassa tässä, että täällä Etelä-Suomessa vielä niin meillä, meillä on näitä öitä ja oikeastaan kesä, keskikesän yönäkin me nähdään muutamia tähtiä. Ja sitten kun mennään Pohjois-Suomeen, niin siellä on yötön yö, eli tavallaan Suomen alueella me nähdään jo tämän, tämä ilmiö aika kivasti. Kyllä, Suomihan on lopulta aika suurikokoinen maa, tämmöinen pitkulainen kuin on ja kurottaa pitkälle kohti pohjoista. Mennään kohta niihin mainitsemiisi tähtiin, mutta, mutta käydään ensin katsomassa rakasta kiertolaistamme kuuta. Tämähän on tämä moneen kertaan todettu asia, että, että, että kuu, kuun, tai ainakin täysikuun asento taivaalla versus auringon asento, niin ne ikään kuin peilaavat toisiaan kesäisin ja talvisin, eli kesällä täysikuu on, on hyvin – matalalla. Ja kun on lämmintä, niin sitä on mukava siellä katsella. Tietysti voi olla niinkin matalalla sitten, että osassa maata se ei nouse ollenkaan horisontin yläpuolelle. Mutta meillä kesän täysikuut on 16. toukokuuta, 14. kesäkuuta, 13. heinäkuuta ja 12. elokuuta. Se on huomaatte tässä, että se on aika hyvin kuukauden – Välein. Jos haluaa ihastella matalalla kelluvaa, usein punertavaa täysikuuta, mikäs tässä muuten on, miksi se matalalla oleva täysikuu on niin punertava? Usein. No siinä, siinähän tietysti se valo kulkee hyvin pitkän matkan ilmakehän läpi ja punertu, niinhän se on nouseva tai laskeva aurinkokin, niin se näyttää punertavalta ja siinä se ilmakehän ihan nämä yleiset ominaisuudet, eli se sirottaa tuota auringonvaloa, kuun valoa sillä tavalla, että ne kaikkein lyhimmät aallonpituudet helposti sieltä siroaa pois. No sehän me nähdään sinisenä taivaana. Se on kaikilta sironnutta auringonvaloa, mikä tuosta taivalta sinisenä näkyy. Ja samalla se, mitä jää jäljelle, on se punertava osuus siellä, ne pidempi aaltoset. Ja ihan samalla tavalla käy kuulle, eli se nähdään siellä punertavana. No, sitten tietysti voi olla ilmakehässä, voi olla kaikkea pölyä mitä tahansa vesihöyryä siellä, joka vielä lisää tätä efektiä. Ja joskus, jos sitten on vaikka tällainen ollut jossain iso tulivuoren purkaus, missä yläilmakehään sitten tulee valtavan määrä pienhiukkasia, niin se vielä punertaa lisää, eli ne on erityisen punertavia silloin. Ja joka tapauksessa, niin kun se on lähellä taivaan rantaa, niin kyllä se aika näyttävän näköinen siellä on tämä kuu kelluessaan siinä jossain puulatvojen välissä. Jos me ajatellaan kesää ja kuuta, niin onko sun mielestä täysikuu tämmöinen paras tärppi, jos kuuta meinaa katsoa vai tuleeko sulle jotain muuta mieleen vielä? Riippuu vähän näkökulmasta. Onhan se noin visuaalisesti. se on hienon näköinen tämmöinen taivaanrannassa kellottava punainen kuu, mutta eihän sitä sitten, jos ihan kuuta rupeaa havaitsemaan siinä mielessä sieltä yksityiskohtia haluaa nähdä ja muuta on vaikka kiikarit tai kaukoputki, niin silloinhan se taivaranassa oleva kuu on aika huono. Sieltä, sieltä näkyy heikosti, koska kaikki ilmakehän väreilyt siellä vaikuttaa, että silloin on parempi odottaa sitä hetkeä, että se kuu näkyy korkeammalla taivaalla. Ja toinen asia on sitten tietysti se, että se täysikuun hetkellä niin varjot katoaa sieltä kuun pinnalta. se näyttää semmoista litteeltä. Eli tuommoisen puolikuun aikana itse asiassa niin on, kaikkein, on, on sillä tavalla paljon helpompi Katsoin niitä kuun pinnan piiritä, että koska siellä on varjoja, ne luo semmoista kolmiulotteista vaikutelmaa paremmin, että ihan siis tavallaan näkökulmasta lähtenä, että jos siellä istuu laiturin nokassa ja siinä on sitten sihi juomaa vieressä ja katselee sitä järven yläpuolella luvaa kuuta, niin hienohan se on siihen tarkoitukseen. Kyllä. Tästä tuli mieleen nyt, kun on puhuttu siitä, että mikä on korkealla missäkin ja mihin vuoden aikaan, niin usein on jotenkin ehkä ajatellaan pohjoistaivasta sellaisena pimeänä osana taivasta, koska, koska yleensä aurinko meillä tai, tai ajatus on se, että kun se on näkyvissä, niin sit se on niinku etelätaivaalla. Mutta sitten nyt kesällä öiseen aikaan, niin itse asiassa etelätaivas on kaikkein, kaikkein pimein, koska usein siellä sitten pohjoisen suunnalla se aurinko, jos se on horisontin alapuolella, niin se ei ole paljon horisontin alapuolella. Eli, eli tähtiä, jos lähdetään nyt tässä seuraavaksi tarkastelemaan, niin, niin etelätaivas on sitten paras ja pimein siihen. Kyllä, nimenomaan. Mä vielä sen verran ehkä palaisin tuohon kuuhun. No palaa. Se, siinä suhteessa, että joka kierroksellaan kuu on siellä matalalla jossain vaiheessaan. Ja nyt tietysti sattuu olemaan juuri niin, että kesällä, kun se on vastapäätä aurinkoa ja se on matalalla siellä, eli kesällä se täysikuu näkyy siellä matalalla. Mutta esimerkiksi tässä keväällä, niin se oli tuo kuun viimeinen neljännes, joka siellä oli matalalla ja sitten taas keskitalvella, niin Siellähän on se uusi kuu samaan aikaan, kun aurinkokin on matalalla, niin se on siellä matalalla etelässä. Ja, ja, ja sitten tuota, taas syksyllä, niin se, jos nyt ihan väärin tässä on laskenut sitä, niin se on se ensimmäinen neljännes, mikä jää sinne matalalle etelätaivaalle. Niin tämä on myös hyvä muistaa, että joka ikisellä kierroksellaan jossain vaiheessa tätä kierrostaan kuu on siellä matalalla. Mutta se on vain tämä kesän täysikuun niin jotenkin semmoinen, minkä... Niinku helpommin huomaa ja kaikki, kaikki sen tuntee. Tämä on aivan totta. Mutta, mutta mennään tähtiin. Mennään tähtiin. Mitä, mitä tähtiä kesän taivaalla voi siis nähdä? Että kesäkuussahan varmaan juurikaan vielä ei, koska se taivas on niin vaalea, mutta mi – mitä sä sanoisit tästä kesän tähtitilanteesta? Miten tilanne elää? Tilanne elää kyllä sillä tavalla, että tosiaan tämä alkukesä, nimenomaan kesäkuu, on se kaikkein heikoin aika, kun aurinko – Aurinko on korkeimmillaan päivät lyhimmillään ja yöt, tai yöt lyhimmillään ja päivät pisimmillään, niin hyvin vähän siellä näkyy, mutta sitten kun mennään elokuulle, ne rupeaa näkyä paljon enemmän, mutta ne kirkkaimmat tähdet kyllä oikeastaan, kyllähän ne näkyy, jos ne vaan saa silmiinsä osumaan nimenomaan Etelä-Suomessa. Pohjois-Suomesta nyt ei, ei voi tämmöistä haaveillakaan, koska aurinko on taivaarannan yläpuolella, mutta... Siellä näkyy tämä kesäkolmio, on varmasti se monelle tuttu, eli siellä on pään päällä Lyran Vega ja jotsenen Deneip, ja sitten kun mennään sinne alas vähän etelän suuntaan, niin tämän kolmion kär kärkenä on, on, sitten Kotkan alta. Eli nämä kolme suhteellisen kirkasta tähteä siellä, jotka kyllä löytyy, mutta voi sanoa, että se menee tuonne ehkä elokuulle, elokuun alkuun, että ne helpommin sieltä näkee. Ja sitten se Neljäs tähti on punertava Arcturus, karhunvartijan arkturus, joka näkyy tuossa, no silloin kun elokuussa alkaa vähän pimeämpää tulla, niin se on tuolla läntisellä taivaalla. Niin nämä neljä tähtiä on semmoista, mitkä sitten oikeastaan aika helposti näkyy tuossa kesäaikanakin, että siinä mielessä ja sitten jos vielä miettii tuolta vaikka ajo mihin kapellaan, joka sitten jää tuonne jo, vähän pohjoisemman suuntaan. Se ei niin helposti tule katsottu, kun se on se vaalempi taivas. Mutta nämä neljä, neljä täältä etelän suunnalta, niin ne on semmoiset, jotka varmasti tuossa jo heinäkuun loppupuolella aika helpostikin näkyy. Meillähän on muutama tämmöinen ei helppo tähdistö, mutta poikkeustähdistö, jotka näkyy oikeastaan vaan sitten kesällä, niin voitaisiko niitä käydä vielä vähän läpi, että Milloin niitä voi yrittää nähdä ja missä ne on ja mitä ne on? Voi, toki. Siellähän, siellähän on se taivaan komein tähdistä, mikä, mikä jää nyt sinne taivaanrannan alle melkein kokonaan Suomesta. Menkää, jos jos matkustatte Etelä-Eurooppaan tai jonnekin illalla pimeään paikkaan meren rannalla. siellä sopivassa paikassa sitten katsotte etelään skorpioni. skorpionin. Ihan ne, ulo, ne ylimmät pohjoisimmat tähdet näkyy Suomessa, mutta se on upea tähdisty. Sitä kannattaa nimenomaan katsoa, jos, jos tällä, tällaisella ajalla tuonne joskus kesäkuussa, heinäkuussa menee riittävän etelään. Etelä-Eurooppa on jo ihan riittävän etelää ja siellä sitten matalalla keskiyön paikkeilla, niin pimeällä taivaalla se skorpioni pilkistää sieltä etelästä tähän pitää heittää tärpiksi, että Ursan mobiilitähtikartta toimii myös muissa maissa, kun vaan säätää sinne tuon olin paikkansa kartalle. Mikä siinä Skorpionissa sun mielestä on niin upeata? Siinä oikeastaan tavallaan ne tähdet on jotenkin sillä tavalla niin mieltä kiinnostavassa asennossa. Eli se on, se semmoinen silmiinpistävä tähdistys. Se on vähän samalla tavalla kuin, kuin joku otava tai, tai Orion, mutta jotenkin se on ehkä vähän kompaktimpi, semmoinen tiiviimpi pienemmässä paketissa nimenomaan se skorpionin pistävä häntä siinä, niin tämä, ainakin mulle se on ollut aina semmoinen mieltä ylentävä kokemus nähdä se vähän paremmissa olosuhteissa kuin Suomessa. Mites? No tässä tietysti silloin, kun, kun taivas on vaalea, niin linnurataa ei, ei, sieltä kannata yrittää löytää, mutta sitten elokuussahan se rupeaa jo sieltä vähän niin kuin pilkistää. Sitten kun yöt on riittävän, riittävän pimeitä, niin miten linnunrataa voi lähteä? Sehän olisi ihan ajatus, jos että olisi vähän myöhempää kesälomaa ja, ja olisi pimeä kuuton yö pilvetöntä ja voisi katsella vähän linnurataa, niin mitä tärppejä antaisit siihen? Joo, tuossa just kun äsken tuossa sanoit noista kuun, täysikuun hetkistä, niin jos tätä, tätä nimenomaista kesää nyt tätä kesää ajattelee, niin se jää tuonne elokuun loppupuolelle, koska se täysikuu oli siinä 12. päivän paikkeilla elokuuta ja se, sen verran kyllä jo valaisee taivasta, että ei sitä linnunrataa näy, että pitää mennä sinne elokuun tosiaan parille viimeiselle viikolle. Ja pimeä paikka, ennen kaikkea, koska linnurata on se, joka ensimmäisenä kärsii valosaasteesta. Mutta sitten se onkin todella, ja nimenomaan tämä loppukesän ja syksyn linnurata, kun se menee tuosta pään yli suunnilleen koko taivaan poikki, se tulee tuolta koillisen suunnalta. Siellä on Perseus, Kassiope ja Joutsen, mikä oli osa sitä Joutsenen Deneboli, se kesäkolmion yksi niitä kirkkaita tähtiä ja, ja menee sitten sen Kotkan altaarinkin ohi siitä. Lähes koko taivaan poikki semmoinen utumainen vyö ja ei sitä, ei sitä, vaan tältä kaupungista näe, että kyllä se täytyy mennä ihan tonne riittävän kauas valoista, riittävän kauas valosaasteista ja juuri tämmöisenä kuuttomana yönä ja Monta kertaa juuri nimenomaan se ihan ne loppukesän yöt, Alkusyksyn syyskuu, jos mennään, niin kun sattuu semmoinen todella hyvä keli, niin kyllä se on upea. Ja sitten tietysti edelleenkin tuosta äsken matkailusta puhuin, niin jossain kaukana vuoristossa pääsee vähän tästä alimman ilmakehän yläpuolelle kahteen kolmeen kilometriin, niin avot, se on ihan erinäköinen siellä sitten. Joo. Tuota kesäkolmiotahan voi pitää jonkinlaisena lähtöpisteenä, jos jos tuntuu, että se ei meinaa sieltä heti erottua, niin linnunradan juova kulkee siitä kesäkolmion läpi. Ei aivan sen kolmion suuntaisesti, mutta sitä, siitä voi lähteä tutkiskelemaan. Sitten jos kassiopeija löytyy, niin, niin kesäkolmiosta kassiopeijaan, niin se on suunnilleen se linja, mitä pitkin se sitten sieltä menee. Kyllä ja nimenomaan tässä nyt jos suoraan joutuu katsomaan ylöspäin, sillä siitähän se löytyy helposti, että kun se menee käytännössä tuosta ihan pään päältä, niin siinä mielessä se on, on niin kuin se kohta helppo löytää siellä. Ja tuosta vielä äsken, kun puhuin siitä, että jos matkalla satutte olemaan, siinä on vielä semmoinenkin mielenkiintoinen juttu tuolla, kun riittävän men, etelään menee, niin se kaikkein kirkkain osaa linnunrata, eli jos me katsotaan linnuradan keskuksen suuntaan, niin sitä ei näy Suomesta, se näkyy sieltä etelämpää ja kyllä se siellä, se todella sitten niin, no sitten jos mennään ihan eteläiselle pallonpuoliskolle saakka, niin siellä on kyllä jo ihan sitten erinäköiset hienot näkymät, mutta juuri tämä Linnunradan keskustan suunta, että se on pikkasen harmi, että meillä ei näy se kaikkein kirkkain kohta, mutta kyllähän tuo niin kuin sanoit, juuri tuossa tuo Joutsenen ja Kotkan välinen alue siinä, sehän on aika kiva, se ikään kuin haarautuu pariin osaan se Linnunradan vyö siinä ja niin, tietysti kameralla ihan valokuvaamalla saa jo sitten talteen tämän näkymän, että sitä, sitäkin voi ajatella. Aivan. Kaiken näköistä harrastuneisuutta voi har harjoittaa siinä sitten esimerkiksi kameran, kameran avulla. Tuota, nyt tässä on jo me pitkään täällä tuskailtu tätä planeetta-tilannetta täällä podcast-virtuaalistudiossa, mutta, mutta asiaan on ilmeisesti nyt se on vähän nyt tässä elpymässä. Mitä sanot planeetoista tässä kesän kieppeillä, Markku Poutanen? Joo, se paranee ihan kovasti tässä kun mennään syksyä kohti. Tässä tosiaan on voivoteltu ja valiteltu, että kun nämä planeetat piileskelee tuolla jossain auringon suunnalla tai niin matalalla, että niitä ei näy, mutta tässä alkukesästä vielä on vähän sama tilanne ja varsinkin nyt kun on niin valoisaa, niin niitä ei näy, mutta sitten kun mennään tuonne heinäkuulle, elokuulle, niin sieltähän ne yksi toisensa jälkeen rupeaa näkymään. Venus, no se vähän, se on kyllä aika hankala nähdä, se jää sinne niin lähelle, tai ei ihan lähellä auringon suuntaan, mutta siellä niin matalalle. Mutta sitten Mars, Jupiter, Saturnus, niin ne näkyy oikein hienosti tuossa kun mennään kohti syksyä, että ne niin paranee näkyvyys ja sitten vielä siellä elokuussahan taitaa olla semmoinenkin hetki, että Uranus ja Mars on aika lähekkäin toisiaan. Uranus on näkyy, no se näkyy ehkä nippa-nappa hyvissä oloissa paljon siellä jos tietää mikä se on, mutta kiikarilla paremmin ja valokuvaamalla tai kaukkoputkella näkyy, mutta ne on elokuussa Mars ja, jupi, äh Mars ja Uranus on hyvin lähellä toisiaan, eli oliko ne reilun asteen päässä, mitähän se olikaan se etäisyys ja silloin ne näkyy ihan hienosti vaikka kiikarin näkökentässä ja se auttaa varmaan tämän uranuksen löytämisessä. kyllä tässä loppukesällä oikeastaan niin alkaa ihan vilkas planeettakausi. Tosiaan elokuun alussa toinen kahdeksatta on tämä lähin kohtaaminen Marsilla ja Uranuksella. Etäisyys on pienimmillään alle puolitoista astetta. sitä Marsia voi käyttää sitten Uranuksen löytämisapuna siinä. Ja tietysti tämä on ajankohta silleen vielä hyvä, että se on lähellä uutta kuuta. Eli, eli tota, kuu ei ole sitten loisteellaan tätä häiritsemässä, kun se uranus on niin himmeä. Niin se auttaa. Ja tässähän on vielä sitten sekin, että okei joo, että kesän jälkeen planeettatilanne elpyy, mutta sitten katsotaan vuosia tässä eteenpäin, niin just katsotaan nyt tota Jupiteria ja Saturnusta, niin ne näkyy aina vaan paremmin tässä nyt useamman vuoden kuin, kuin, niiden tilannetta. Ei nyt tietysti ympäri vuoden, mutta että tässä syksyn kynnyksellä se tilanne elpyy siinä. Joo, tässä on vuosikaudet oikeastaan kärvistelty sen kanssa, että ne jää etelässä ollessaankin ne jää hyvin matalalle. Ne on juuri semmoisessa kohdassa rataansa, että se tosiaan Suomesta nähtynä ne, ne, on hyvin alhaalla, mutta tässä kun aikaa kuluu, niin muutaman vuoden päästä tosiaan ne on sitten siellä taas korkeimmilla ja ne näkyy sitten korkealla ja komeasti molemmat, että siinä mielessä tämä tilanne myös paranee, kunhan tässä muutama, muutaman vuosin vielä jaksetaan odotella. Että tosiaan tässä vaiheessa näitä planeettoja putkahtelee näkyviin nimenomaan sinne aamutaivaan puolelle, että ainakin jos valvotte myöhään, niin se saattaa olla nukkumaan mennessä sitten vielä voi ihastella planeettoja, planeettoja taivaalla. Merkurius käväsee iltataivaalla tuossa elokuussa, mutta se on niin matalalla että ja tietysti tämmöinen himmeä, himmeä planeetta lähellä ja vaalealla taivaalla aina niin sitä ei ehkä kovinkaan helposti sieltä löydy. Siinä on, saa todella nähdä vaivaa, jos sen sieltä haluaa etsiä, mutta, mutta periaatteessa elokuun lopulla se olisi, olisi siellä. Mutta planeettatilanne siis paranemaan päin. Mennään katsoa vähän nyt näitä päivätaivaan ilmiöitä sitten, kun tässä on nyt aika lailla puhuttu ehkä näistä pimeän taivaan ilmiöistä, mutta yksi sellainen asia, mikä monille tulee mieleen, kun ajatellaan kesäistä taivasta, on, on sateenkaaret. Voitaisiin ottaa tässä sellainen kertaus tässä, että, että, että mistä sateenkaareissa oikeastaan on, on, on kyse? Siinä auringonvalo heijastuu vesipisaaran sisältä, eli se menee vesipisaaraan ja tulee ulos – heijastuneena sieltä ja eri aallonpituudet sitten jakautuu tai, tai, taipuu, taipuu siellä vesipisarassa vähän eri tavalla. Ja siitä juuri syntyy sitten se, että ne eri aallonpituudet, eli eri värit tulee, näyttää tulevan vähän eri kohdasta ja se synnyttää tämän meille tämän näkymän sitten tästä sateenkaaresta. Ja sateenkaari siis, se näkyy aina vastakkaisella suunnalla kuin aurinko. Ja siinä on vielä semmoinenkin, hyvä muistaa, että kun aurinko on riittävän korkealla, niin me ei sitä sateenkaarta nähdä, koska se näkyy vain sitten ikään kuin maata vasten. Että mitä matalammalla aurinko on, niin sitä isomman osan sitä sateenkaaresta voidaan noin ainakin periaatteessa nähdä. Sehän on koko ympyrä, mutta kun se toinen puoli ympyrää jää sitten tähän maan kohtaan, niin sitä me ei nähdä. joltain korkealta vuoren tai lentokoneesta voisi kuvitella näkemänsä koko sateenkaaren, mutta se nyt ei ole kovin helppoa, että jos haluaa kokonaisen sateenkaaren nähdä, niin se voi tehdä itse. Eli tuota, ihan tämmöisellä puutarhalla letkulla ruiskuttaa pientä vesi tai pistää sormen siihen letkun päähän, että sieltä tulee sellaista pientä sumua ulos. Ja sopivasti, kun sen suuntaa sitten itse jo selkä päin, niin siinä näkee tämän kokonaisen sateenkaaren tässä puutarhalla muodostetussa sumussa puutarhaletkun avulla voisi hienosti demonstroida myös tätä, että sateenkaari ei ole tämmöinen kiinteä asia, joka on jossain, vaan se, sen näkeminen riippuu siitä sinusta, joka havaitsit sitä sateenkaarta ja sun liikkeestä, että sitä voi niin kuin liikuttaa sitä letkua sitten itsensä suhteen. Ja jokaisella, nähdään. jokaisella on iki oma sateenkaari. Aivan. Sä sanoit tuossa äsken, että et, et siitä vesiletkusta kun tekee sellaista sumua, mulle tuli heti välittömästi mieleen sumukaaret ja, ja kesällähän tai on sitten, voi näkyä myöskin sitten sumua ainakin tuossa loppukesää. Tai no milloin nyt on vähän viileämpää sitten, mutta mm, mulle tuli mieleen tästä se sateenkaaren värit ja niiden värien voimakkuus ja sehän riippuu siitä pisaran koosta, eikö näin ole? Kyllä, ja, ja tosiaan kun itse tekee sitä sateenkaarisumua siinä, niin ne on vähän tavallaan niin kuin välimuoto siitä oikeasta sateenkaaresta ja sumukaaresta, että me ei niin kuin tällaisella normaalikonstella ihan sitä sumua saada niin pieneksi, että me saataisiin kunnollisia sumukaaria, mutta ei myöskään kunnollisia sateenkaaria, että kyllä ne vesipisarat kuitenkin sitten siellä, mistä tämä hienot, kirkkaimmat, komeimmat sateenkaaret tulee, ne on vähän isompia kuin mitä me sitä letkun päästä saadaan tällaisella omalla sormitempulla tehtyä, mutta se tosiaan se monta kertaa huomaa, että ne sateenkaarat on vähän erinäköisiä. Ja se juuri johtuu siitä, että se sadepisarat saattaa olla pikkasen eri kokoisia, eri muotoisia siinä, kun ne e, siellä pilvestä alas tulee, niin se vaikuttaa myös siihen sateenkaaren jonkun verran. Eli mitä kirkkaampi sateenkaari on kyseessä, niin sitä voi päätellä sitten, että no siellä on nyt tosi isoja turpeita, sade, pisaroita sitten tulossa alas. Ja sumukaaret taas sitten on tyypillisesti tällaisia ihan niin kuin valkoisia kelmeitä, että ne pisarat on niin pieniä, että, että näin, pääsee, näin, pääsee, tapahtumaan. No usein sitten, varsinkin sanotaan ehkä lehdissä voi nähdä, että nyt lukijalta on tullut kuvia, tässä on tämmöinen kaksoissateenkaari ja, ja, ja ainakin no sosiaalisessa mediassakin niitä näkee usein, että oho, että nyt tuli tämmöinen napattua, että, mutta nämä niin sanotut kaksoissateenkaaret, nehän ei ole kovin harvinaisia. Ei, itse asiassa ne on hyvinkin yleisiä. Ne vaan usein on sen verran himmeempiä, että niihin ei välttämättä kiinnitä huomiota. Nehän on sen pääsateenkaaren ulkopuolella sitten näkyy ja huom huom, niin se on värit järjestyksessä kuin pääsateenkaaressa. Ja nehän syntyy ihan siitä, että siinä se auringon valo, niin se heijastuu kahteen kertaan siellä vesipisaran sisällä ennen kuin se tulee ulos. Ja tämä erilainen geometria juuri saa aikaan sen, että se näkyy pikkasen eri kohdassa. Ja sitten ne värit näkyy käänteisessä järjestyksessä, kun siellä on se tupla heijastus siellä sisällä. Ja sitten vielä ö, monta kertaa kun tarkemmin. ja varsinkin tuommoista sanotaan joku ukkoskuuro ja on, on semmoinen oikein kunnon komea kirkas pääsateenkaari ja sitten näkyy hienosti myös se e, toinen sateenkaari siinä ulkopuolella, niin sitten huomaa myös ne kirkkauserot, miten siellä sen pääkaaren sisällä ikään kuin näyttäisi taivas olevan kirkkaampi ja sitten siinä ne välissä taas on pimeämpää, eli tämmöinen Aleksanterin tumman vyö vai tätä kutsuttiinkaan, niin se johtuu ihan siitä, että miten, ne, miten sitä valoa riittää sitten näihin eri paikkoihin, kun osa sieltä heijastuu näistä pilvipisaroista ja kaikkia tämmöisiä näkyy. Ja sitten tietysti hyvä muistaa myös se, että ei nämä heijastukset tähän kahteen kertaan lopu. Siellä on sitten löytyy kolminkertainen ja, ja parhaimmillaan jopa nelinkertainen sateenkaari. Ja tässä nelinkertaisessa on se vinkkejä puoli, että sehän ei näykään siellä samalla suunnalla kuin nämä ykkönen ja kakkonen, vaan se on auring, enemmän auringon suunnalla, mutta se on niin himmeä, että sitä ei käytännössä paljaan silmin näe, että valokuvaamalla sitä on pystytty havaitsemaan, mutta teoriasta se tiedetään, että sieltä löytyy myös sitten näitä useampikertaisia heijastuksia, ne on paljon paljon himmeämpiä kuin mitä on tämä ykkönen ja kakkonen. Se on jännä, miten, miten paljon riemua voi saada irti ihan vaan vesipisaroista ja auringon valosta, että ihan uskomattomia juttuja, kuulkaa. Ja semmoinen tuosta vielä vesipisarasta, ja sehän on kanssa yleinen harha kuvitelma, että se pisara, kun se putoaa, että se on pisaran muotoinen. Hei, se on pyöreä. Mä kerran tuossa yhtenä kevättalvana, kun oli oikein semmonen lämmin aurinkoinen päivä ja sininen taivas ja aurinko porottaa räystältä tulevaan jääpuikkoon, mistä tippuu kauhealta vauhtia ja sitten niitä vesipisaroita, niin Mulla on kuvia tallessa, missä ne pudotessa ne on täysin pyöreitä, ei ne ole pisaran muotoisia, koska se pyöreä on nimenomaan sitten se muoto, missä ne alas tulee. Ja tämmöisestä pyöreästä pallostahan se sitten tämä auringonvalo heijastuu tai siroaa ja muodostaa sitten nämä sateenkaaret. Jos on käytettävissä en voi uskoa, että aion sanoa tässä näin, että jos teillä on käytettävissä ne kristallipalloja tai lasipalloja, niin voitte vähän niin kuin leikkiä sen kanssa ja katella, että, että, että niin kuin tälleen makroskooppisemmin, että miten se, mitä kaikkea siinä valolle tapahtuu sen avulla. Jos nyt sattuu olemaan tuonne kristallipalloa. Eikö sitä nyt ole kodin riippuu, <laughs> riippuu kodista. Öö, Mennään kohta noihin haloilmiöihin vielä, koska niistä tuli kaiken näköistä ajatusta tuossa, kun puhuttiin sateenkaarista, mutta mä ajattelin, että voisi vielä niinku tässä todeta, että, että tosiaan tuossa loppukesästä ja varsinkin, jos on hyvin lämmintä ja on, on kosteita ja nous, täs niinku ylöspäin suuntautumia ilmavirtauksia ja sateita ja ukonilmoja, niin on kaiken näköisiä muitakin kivoja myrskyilmiöitä, mitä voi ihan hyvin – bongailla ihan niiden salamoidenkin lisäksi. Että mitä sanoisit, mitkä olisi tällaisia hyviä myrskytärppejä, mitä voisi koittaa bongailla taivaalta? Kyllä, nyt varmasti ensimmäisenä tulee tämä vyörypilvi mieleen. Se on, se on niin uskomaton silloin, kun se on siitä päälle tulossa ja oikein kunnollinen tämmöinen. Näyttää vähän tämmöiseltä rullalta, mikä siellä taivaalla tulee, tai tämmöinen ikään kuin pilvirintama kapea, joka sitten kun se tulee lähelle, se ihan uskomattoman nopeita vauhtia iskee päälle, ja sen jälkeen tulee, tulee nämä tuulenpuskat, ja alkaa sataa, ja se ukonilma on sinne päällä, mutta se on juuri usein tämmöisen ukkospilven ukkosrintamaan, siinä etuosassa tulee tämmöinen vyörypilvi, se voi olla todella musta ja dramaattisen näköinen, että se on semmoinen, mikä jää mieleen, kun sen oikein kunnolla näkee, ja varsinkin sitten se valtava sade ja tuuli, mikä tulee siinä heti, kun se pilvi alkaa olla päällä. Tämä on, tämä on, tämmöinen niin kuin vaikuttavimman näköinen mun mielestä näistä tämmöisistä pilviilmiöistä. Mutta onhan siellä hienoja kaikkia muutakin. Vois no, nämä mammatuspilvet, mitkä sitten voi olla myös liittyy näihin tämmöisiin ukkospilviin tai yleensä jälki, jälkeenpäin, niin ne on myös semmoisia vähän erikoisemman näköisiä, että oikeastaan melkein voisi sanoa, että niin, että aina kun menee ulos, oli yö tai oli päivä, niin kyllä sinne taivaalle kannattaa katsoa, että sieltä, sieltä, voi bongata melkein mitä vaan. Mammatuspilvet, niitä toinen nimi niille on utarepilvet, eli ne onkin tällaisia, varsinkin jos aurinko on matalalla samaan aikaan ja valaisee niitä vähän niin kuin ala 15, niin ne on tällaisia niin kuin pilviä, missä on alareunassa, on tällaisia nypyköitä, jotka sitten tulee hyvin kolmiulotteisen näköiseksi, jos siinä on, on se auringonvalo apuna. Se on. Ja, ja usein ja aika... näkyy muun mielestä nimenomaan sateen jälkeen. Joo, nimenomaan sateen jälkeen. Sitten tosiaan se, että nämä useimmat pilviilmiöt, niin ne me, tavallaan se auringonvalohan tekee niihin paljon, niin kuin sanoit, että Tulee tämmöinen kolmiulotteinen, hieno kolmiulotteinen efekti, niin juuri tämä, että joko aikaisin aamulla tai myöhään illalla, kun aurinko on matalalla, niin silloin aika usein näkyy juuri tämmöisiä eh, siinä mielessä hienoja ilmiöitä, että se aurinkon valo tekee siihen sen dramaattisemman vaikutelman. Kun se aurinko paistaa korkealta, niin ei välttämättä silloin niin hienolta näytä vielä, kun se valaistus on erilainen. Aivan mulle tuli jotenkin mieleen, mä olin viime kesänä Itä-Suomessa reissussa ja auto tuli metsästä ulos sellaiselle aukeelle ja sitten siellä olikin tulossa kohti tämmöinen mieletön vyörypilvi, joka mä käännyin silleen, pyörin siinä etupenkillä silleen, että ei se nyt aivan horisontista horisonttiin ulottunut, mutta se oli todella majesteettinen semmoinen, että piti nauraa ääneen kovaa, kun se oli niin hieno. Ja vielä pyöri silleen, silmin nähden, siinä oli sellaista liikettä siinä makkarassa, etumakkarassa. Hyvä, myrskyilmiöistä voi siis repiä riemua irti, Rae, rakeistakin rakeita voi mittailla ja raportoida niitä tuonne taivaan vahtiin, että nyt näkyy tämän kokoisia rakeita, mutta sitten ö, Tiedän, että me molemmat täällä, sekä Markku että minä, tykätään kovasti noista valaisevista yöpilvistä. Ja nehän on tämmöinen pohjoisen kesätaivaan ihan Oma, no ei nyt aivan oma juttu, mutta ihan erityis, erityinen asia. Ö, mistä niissä on kyse? Siinä on kyse jostain noin 80 kilometrin korkeudella olevista hyvin hyvin ohuista, hieno, hienojakoisista pilvistä. Ne on tämmöistä, voisi sanoa, pölyyn, meteoriittipölyä, ehkä jotain muutakin voi olla tulivuoren purkauksesta tullut hyvin hienoja kosta pölyä, mikä leijuu siellä korkealla, niin <coughs> niiden ympärille härmistyy sitten jäätä. Ja ne muodostaa tämmöisiä pilvirakenteita. Ja ne näkyy sen takia kirkkaana, että kun ne on kuitenkin tuolla jossain 80 kilometrin korkeudella, niin kesällä on juuri semmoiset olosuhteet, että maanpinnalla on jo hämärää, varsinkin jos me puhutaan Etelä-Suomesta ja heinäkuusta, niin maanpinnalla alkaa olla jo vähän hämärää aurinko paistaa niihin pilviin ja ne näyttää todella sittenkin semmoista kirkkailta. Ja nyt tässä on viimeisinä vuosina ollut muutamana kesänä todella siis upeita näitä valaisevien yöpilvien näytöksiä, että tuntuu, että ne melkein pitäisi laittaa aurinkolasit silmille, ne on niin kirkkaita siellä hämärässä yössä ja en tiedä, onko sitten näiden pilvien määrä lisääntynyt vai mistä johtuu, mutta tuntuu, että viime vuosina niitä on näkynyt enemmän jää nyt nähtäväksi tämä tulevana kesänä, että kuinka paljon niitä näkyy, mutta se paras aika Etelä-Suomessa on heinäkuu yleensä ja Pohjois-Suomessa sitten ollaan pari ja kolmea viikkoa myöhemmin, eli se on sitten tuolla heinäkuun, heinäkuusta elokuulle elokuun saakka, koska siellä aurinko kuitenkin se on vielä näkyy pohjoisessa korkeammalle ja se vaatii pikkasen sitten, että aurinko painuu sinne taivarana alle vähän enemmän, mutta ei vielä liikaa niin se on Pohjois-Suomessa tämä paras ja se onkin on pikkasen myöhemmin kuin Etelässä. Eli nämä tulee nimenomaan sen takia esiin, että aurinko on horisontin alapuolella ja sitten iso osa taivaasta on hyvin tumma ja ne pilvet on sen verran korkealla, että ne tavallaan näkevät sieltä aurinko vielä ja aurinko näkee ne ja valaisee niitä niin, että ne onkin sitten vaaleita sitä tummaa taivasta vasten. Ja siellä on hyvin tosiaan taas lainemaisia, hentoisia, haitulaisia muotoja, usein vähän niin kuin sinertäviä tai hyvin vaaleita väriltänsä. Valkoisia tai sinertävän valkoisia ne yleensä on ja se joskus niitä on pikkasen vaikea erottaa sitten tavallisista yläpilvistä, mitkä sitten on, paljon lähempänä meitä kuin kun nämä valaisevat yöpilvet. Ja yksi semmoinen aika sanotaan varmakonsti, jos sattuu omistamaan vaikka polaroid aurinkolasit tai jonkun muun, vaikka kamerassa polarisaatio suoratin, kun sitä polarisaattoria katsoo sen läpi sitten näitä pilviä ja kääntää siinä, niin nämä valaisevat yöpilvet, ne on samalla tavalla polarisoitunut kuin se taustataivaan valo. Eli kun kääntää sitä polarisaattoria siinä, niin jos se taustataivas himmenee ja pimenee siellä, niin samalla tavalla käy yöpilville, kun sitten taas nämä alempana olevat pilvet, niin ne on eri tavalla polarisoitunut. Eli siellä saattaa käydäkin niin, että ne alapilvet tai nämä, no ei alapilvi, alapilvien yläpilvet, <tulisa> miten näitä kirruksia nyt voisikaan kuvailla, niin tuota, ne sitten taas käyttäytyy päinvastoin, eli kun taustataivas tummenee, niin saattaa kirkastua. Eli tässä on niin kuin yksi sellainen tapa, jos ei muuten tunnu erottavan, että onko ne valaisevia yöpilviä tai tavallisia pilviä, niin tuota, tämä polarisaatio. Mutta silloin kun nämä yöpilvet on kirkkaimmillaan, niin voi sanoa, että niistä ei kerta kaikkiaan voi erehtyä. Näin on. Ja tämä on, jos, koska kaikkihan tietää, että mikään ei ole niin tyylikästä, kun pitää ja yöaikaan päällä, niin nyt tässä on erinomaisen hyvä, on ihan niin kuin pätevä syy tehdä te, tehdä juurikin näin. Mä tajusin just, että mulla on ensimmäistä kertaa elämässäni polarisoivat aurinkolasit. Mä voin, vihdoin pääsen kokeilemaan tätä, vaikka mä oon niin monta kertaa kuullut tämän yöpilvivinkin, mutta nyt tänä kesänä se toteutuu. Joo, tietysti siinä joutuu vielä selittämään sitten sen, että minkä takia koko ajan kallistelee päätä puolelta toiselle. Tai heiluttelee niitä aurinkolasia silmiensä edessä. Tota, joo, kyllä. Kaiken joutuu selittelemään näissä hommissa, kulkaa hämmästyneille ohikulkijoille. Tajusin just, että puhuin äsken tuossa haloista, mutta hyppäsin tyydykkäästi niiden yli. Tehdään tämmöinen pieni paluu niihin vielä. Eli tässä on nyt niin kuin me nauhoitellaan tätä tai äänitellä. Meillä mitään nauhoja enää ole, mutta siis tässä huhtikuun loppupuolella ja tässä on huhtikuussa meillä on vielä tämä halo haaste menossa ja haloilmiöt on ollut tälleen hyvin tapetilla, mutta itse asiassa tämä halojen tämmöisen halonäytelmien, näyttävien halonäytelmien kultakausi jatkuu vielä tuonne toukokuulle. ja, ja haloja voi hyvin näkyä myöskin kesäaikaan. Tätä on tämmöinen pikakertaus tässä vielä. Huhtikuun Tähti taivas nyt jaksosta voi kuunnella pitkällisemmin haloilmiöistä, mutta tosiaan kerrataan nopeasti, että mitä ja missä ja miksi. Tavallisin halo on auringon ympärillä näkyvä rengas. Ja se on sen 22 asteen kaari tai rengas siinä, joka näkyy oikeastaan voisi sanoa aika usein, kun on tämmöistä ohutta yläpilveä tai jotain muuta sopivaa, mistä aurinko sitten näkyy, kuitenkin varsin kirkkaasti läpi, niin siellä näkyy tämä rengas. Ja sitten toinen se yleinen muoto on sitten siellä auringon sivulla näkyvät sivuauringot, mitkä myös voi, ne voi olla hyvin kirkkaita. Joskus melkein tuntuu, että hyvä, että teillä ole yhtä kirkas kuin itse aurinko. Ja niissä saattaa näkyä sitten ihan värejäkin, että sitä sitten joku voi erehtyä luulemaan, että siellä on tämmöinen oudon näköinen sateenkaari, mutta ei, se on, on halo-ilmiö. Ja erona tosiaan, isona eronahan tässä sateenkaaren ja halon välillä on se, että sateenkaari syntyy vesipisarassa, kun taas haloton on sitten auringonvalon heijastusta jääkiteistä. Ja, ja ne sitten noin, varsinkin kesäaikana, ne on paljon korkeammalla talvellahan meillä voi tietysti, kun on kylmää sitten pinnalle saakka, niin syntyy näitä erinäköisiä ilmiöitä ihan tässä maanpinnan lähellä, mutta näin keväällä ja kesällä, niin ne on siellä korkealla yläpilvissä, missä kuitenkin on sitten pakkasta ja siellä on sitten niitä jääkiteitä, mistä tämä valo heijastuu. Mutta sitten tosiaan näiden kahden yleisemmän lisäksi, niin yksi semmoinen kiva, mikä on Zenitin ympäröskaari, siinä täytyy taas sitten katsoa ihan tuonne kohti suoraan ylöspäin. Se on semmoinen joskus jopa värikäs kaari siellä. Ja sitten välillä koko taivaan kansi tuntuu olevan täynnä näitä haloja erinäköisiä ympäri taivaan horisonttikaari ja kaikki tämmöistä, jotka ne on kohtuullisen harvinaisia, mutta silloin tällöin kun näkee, niin kannattaa katsoa. Eli jos tuntuu siltä, että esimerkiksi vaikka ne halot, mitä siellä näkee auringon suunnalla on hyvin kirkkaita tai jotenkin vähän jännän muotoisia, niin katsoa sitten se muukin taivas siitä, että niitä saattaa olla sitten harvinaisempia tapauksia ripoteltuna sinne ympäri taivasta vielä, ja hyvä nyrkkisääntöhän siinä, jos tuntuu siltä, että ei nyt aivan varma, että näinkö tässä nyt halon vai sateenkaaren, on se, että sateenkaaret on tosiaan aina siellä auringon vastapuolella, toisella puolella taivasta kuin aurinko, ja halot tapaavat olla useimmiten siellä auringon tai kuun suunnalla. Eli... Joo, totta puhut. Kuustakin voi parhaimmillaan syntyä niitä haloja. Ei, ne ei ole niin helposti nähtävissä eikä niin yleisiä kun auringosta syntyy, mutta, mutta kyllä riittävän kirkas valonlähde kun on. Ja tosiaan näistä äsken mainitsemista aurinkolaseista, niin niistä on hyötyä sitten myös tässä halojen katsomisessa. Ei niidenkään kanssa sitä aurinkoa saa suoraan katsoa, mutta niin, että aurinko peittyy jonkun puun tai tolpan tai vaikka käden sormen taakse. Ja aurinkolasit auttaa siinä, että se taivas on nyt himmeämpi tai tummempi, että sitä pystyy katsomaan jolloin pystyy helpommin katsomaan niitä haloja. Aivan, joo, kyllä. Jos niitä haloja tulee bonganneeksi niin, ja itse asiassa oikeastaan melkein kaikkia muitakin ilmiöitä, mitä tässä nyt on lueteltu, niin taivaan vahtiin, taivaavahti ja ainakin voi katsella sitten, että mitäs muut ovat siellä bongailleet, että sinne kyllä päivätaivaankin ilmiöitä raportoidaan. No nyt sitten vielä otetaan toi tähän kruunuksi Viimeiseksi elokuun jo tummuneiden öiden odotettu vieras, eli Perseidien tähdellentoparvi. Aikaisempina vuosina mä oon tehnyt paljon sitä, että meillä on ollut tota, oma erikoisjakso niistä, mutta mä ajattelin, että otetaan ne nyt tässä sitten tähän tämän podcastin lopuksi käydään läpi, että ne siellä niinku, oikeastaan vähän niin kuin viimeisenä ja sitten päästäänkin tähän syysmeininkiin taas ja alkaa nämä meidän normaalit jaksot. Perseidit on siis yksi kolmesta vuoden sanotaanko luotettavimmasta ja runsaimmasta tähdenlentoparvesta. Öö, se on runsaimmillaan tosi, tosi näyttävä. Niin mikä, mikä tota, minkä takia nämä tähdenlentoparvet näkyy sitten aina joka vuosi samaan aikaan? Siellä on tämä komettojen jättämiä soravanoja, mitkä on avaruudessa ja osa niistä on sellaisia, että maa kulkee tämän soravanan läpi. Ja se tapahtuu aina sitten samaan aikaan vuotta, kun maa on siinä kohtaa ratansedut. Esimerkiksi nämä Perseidit on esimerkki tämmöisestä. Tämä on Swift-Tuttle-kometta, joka on tämän soravanansa sinne jättänyt ja se käy sitä maa sitten aina siitä läpi noin elokuun 10. ja 15. päivän välisinä aikana. Ja nyt esimerkiksi tänä vuonna se on se maksimi on 13. päivä elokuuta. Ja sen takia juuri silloin sinä yönä ja niinä öinä niin näitä nimenomaan tähän Perseidien tähden lentoparveen kuuluvia tähdenlentoja nähdään runsaasti. Ja tietysti tänä vuonna oikeastaan jos katsoo kalenteria, niin kun tuossa oli puhetta tästä täysikuusta, se on 12. päivä. Eli päivä, päivän yli täydenkuun, niin se vähän haittaa tätä näkymistä, koska se taivas ei ole pimeä silloin, vaikka täällä Etelä-Suomessa. Oikeastaan mulla on aika usein nimenomaan ollut tämä Perseidien parvi, on tavallaan ollut ikään kuin tämmöinen merkki syyskauden alkamisesta. Nyt alkaa olla pimeitä öitä ja näkee jotakin, mutta että tää, tänä vuonna niin se Kuu haittaa sitten siinä, että niitä ei sillä tavalla niin hyvin näe ja sitten kun se kuu alkaa vetäytyä sitä pois edestä, niin se parvikin on jo sitten hiipunut, että ei, että tämä vuosi menee vähän huonosti. Joo, mutta kyllä tässä on tietysti se, että no kuuhun suoraan ei kannata katsoa, mutta niitä tähdenlentoja leviää sieltä perseuksen tähdistön suunnalta, jonka mukaan tämä myös vuoden hauskimmaksi – tähdenlentoparviksi nimetty Perseidit sitten tulee ja leviää sieltä ympäri taivasta tosiaan. Eli himmeimmät tähdenlennot sitten todennäköisesti jää näkemättä, koska se taustataivas on sitten kuun, täysikuun tai lähes täyden kuun takia vaaleampi. Mutta eihän tämä tarkoita sitä, että siis jos on pilvetöntä ja lämmintä ja mukavaa, niin ja tämä on vielä viikonloppuna tämä maksimi. Että jos harrastaa töissä käyntiä nimenomaisesti arkisin, niin, niin ihan kyllä kannattaa edelleenkin mennä niitä perseidejä katsomaan, että kyllä niitä siellä siis näkee, ei ne täysin näkyvistä jää. Kirkkaimmat voi nähdä. Kirkkaimmat näkyy ja, ja tuota, tässä tosiaan on semmoinenkin hauska puoli, kun katsoo tähtikarttaa, että kun kuu on siellä etelän suunnalla, no se jää aika matalalle, se jää sinne, niin tämä perseuksen tähdistö on taas pohjoissuunnalla, missä taivas on muuten kirkkaampi. Eli kannattaa vähän nyt miettiä, mihin suuntaan sitä katsoa, koska yli, ympäri taivaana niitä näkyy. Eli varmaan juuri tuolla korkealla pään päällä tai katsoa sitä enemmän idän suuntaan tai lännen suuntaan, niin siellä sitten löytää sen kaikkein pimeemmän taivaan, mihin suuntaan voi yrittää katsella niitä. Että, että, kyllä niitä, tosiaan kun niitä on niin paljon, tuommoinen seitsemän, ehkä 6-70 voi olla parhaimmillaan tunnissa, kun on se maksimin aika, niin sieltä vähän aikaa, kun sopivan suuntaan katsoo, niin ihan varmasti kyllä niitä näkee. Kyllä. Ja mä usein tykkäänkin suositella, että, että no kun se tähdenlentoja ylipäätään näkee sitä enemmän, mitä pidempään ulkona malttaa olla, niin kannattaa tehdä olonsa mukavaksi ja ottaa vaikka joku makuualusta, mennä maahan pötkölleen. Siinä on helppo katsella sinne taivaan laille sitten – laittaa riittävästi päälle, koska vaikka olisi kuinka kesä, niin kyllä siinä niin viileää ehtii tulla, kun makaa maassa paikallaan. Ja sitten vaikka se kuu nyt siellä on, niin huolehditaan sitten siitä muusta maallisemmasta valosaasteesta sillä lailla, että hakeudutaan jollekin mahdollisimman pimeälle, pimeälle paikalle – jos teillä on vielä tuntematon tuttavuus, tämmöinen Ursan valosaastekartta, jonne me toivotaan lisää tällaisia pimeiden paikkojen tärppejä, niin tämä kartta löytyy osoitteesta taivaanvahti.fi kautta havaintopaikat. Sieltä sinne kerätään sitten vähän taas pimeämpiä paikkoja, joista se linuradankin voisi sitten nähdä. Kyllä, ja nimenomaan tämä nyt tämä Perseidien parvi on sillä tavalla – Voisi sanoa että Suomen oloissa ihan poikkeus, koska tämä on melkein ainoa aika vuodesta, jolloin siinä lepotuolissa pystyy oikeasti makaamaan ja katsomaan tuonne, että se on paljon ekstriimimpää hommaa esimerkiksi joulukuussa katsoa sitten samalla tavalla näitä tähdenlentoja. maata otan siinä 20 asteen pakkasessa pari kolme tuntia, niin mieluummin valitsen tämän elokuun tähdenlenton paremmin, jos tällä tavalla niin tämä haluaa havaita. Kyllä, ja tietysti näin suomalaisittain ja ainakin erityisesti rannikolla, niin on merkittävästi todennäköisempää, että ei ole pilvistä elokuussa kuin mitä se on tuossa joulu-tammikuussa, jolloin nämä kaksi muuta merkittävän runsasta parvea, eli geminiidit ja kvadrantiidit näkyy. Mutta me lähdetään nyt Pikkuhiljaa, no on tässä vielä vähän tehtävää, mutta lähdetään tässä kesän viettoon ainakin podcastin suhteen ja me palataan sitten taivaan asioiden pariin jälleen elo-syyskuun vaihteessa. Me toivotetaan teille erittäin mukavaa, rentouttavaa kesää ja nähdään uusien taivasaiheiden parissa.